Hei, olen Lisja VP-Lingua-tiimistä. Antakaa minun esitellä teille käännöslisäosamme. Siirry laajennukset välilehteen, lisää VP-Lingua-laajennus, asenna se ja aktivoi se. Pyydämme API-avaimen saamista. Klikkaan tästä. Verkkosivuston URL-osoite on jo esitäytetty. Sähköpostiosoite on myös esirekisteröity. Jos se ei ole oikea, älä epäröi vaihtaa sitä. Sivuston kieli on myös esitäytetty sivustosi asetusten mukaan. Teidän tarvitsee vain valita käännöskieli, klikkaa sitten Hanki API-avain. Saat tämän API-avaimen sähköpostitse, riittää, että liität sen omistettuun kenttään ja vahvistat. Odotamme käännöksen luomisen aikana. Muutaman sekunnin kuluttua sivusto on käännetty ja voimme mennä vierailemaan siellä. Huomaamme, että olemme jo käännetyn kielen URL-osoitteessa ja voimme huomata, että sivu on käännetty kokonaan. Näytön alareunassa on kielivalitsin, joka mahdollistaa siirtymisen alkuperäisestä kielestä käännettyyn kieleen. Kun etusivu on käännetty, kutsun teitä selaamaan sivustonne muita sivuja, jotta voitte luoda ensimmäiset käännökset. Yksinkertaisesti sanottuna, navigoitte sivustollanne kuin internetin käyttäjä. Näytön yläosassa huomaatte käännösgeneraation edistymispalkin. Kun generointi on valmis, käännetty kieli on saatavilla ja sitten aloitetaan uudelleen muille sivuille. Kun olet käynyt läpi koko sivustosi, voit palata hallintapaneeliin jatkaaksesi laajennuksen asetusten säätämistä. VP-Lingua yleiset asetukset välilehdellä löydät lippujen muokkaamisen. Voit vaihtaa lippuja käytettyjen kielten mukaan. Kielivalitsin välilehdellä voit muuttaa kielivalitsimen ulkoasua lohkona, rivinä, pudotusvalikkona, kuinka kielten tulisi näkyä, lippujen muotoa ja voit myös valita toisen teeman. Hieman alempana voit lisätä oman CSS-si. Ja lopuksi sinulla on vaihtoehtoja valita, mihin sijoittaa tämä kielivalitsin. Jos haluat automaattisen lisäyksen, voit valita sen näyttämisen keskellä, oikealla, vasemmalla tai olla näyttämättä sitä lainkaan. Voit myös käyttää lyhyttä koodia näyttämään kielivalitsimen tietyssä paikassa sivustollasi. Ja lopuksi voit myös lisätä kielivalitsimen suoraan valikkoosi. Tätä varten sinun on mentävä ulkoasuvälilehteen. Huomaatte VP-Lingua-nimisen osion, joka mahdollistaa kielivalitsimen lisäämisen suoraan valikkoon. Hyvä uutinen tässä kielivalitsimessa valikossa on se, että se mukautuu teemaasi, joten ei ole väliä, mitä WordPress-teemaa käytät. Kielivalitsin sulautuu täydellisesti suunnitteluusi. Kun palaat Epilinguas 2 asetuksiin, siellä on välilehti nimeltä sanakirja, joka mahdollistaa käännössääntöjen lisäämisen. Teillä on myös poissulkuvälilehti, joka mahdollistaa sivujen tai sivujen osien sulkemisen pois käännöksistä, jos haluatte, että niitä ei käännetä. Lopuksi kaikissa käännöksissä välilehdessä löydät luettelon kaikista käännöksistäsi. Huomaat, että sivujen päällekkäisyyksiä ei ole. Jos menen sivut välilehteen, kaikille sivuille, siellä on vain alkuperäiset sivuni. Käännökset sen sijaan on tallennettu kaikkiin VP-Lingua-käännöksiin. Tietysti nämä käännökset ovat muokattavissa, riittää, että klikkaat niitä. Teet muutokset ja tallennat. Mutta tämä ei ole ainoa tapa muokata verkkosivustosi käännöksiä. Katsokaa, jos siirrymme sivustolle käännettyihin versioihin, klikkaan käännösversion päälle. Näemme täällä painikkeen, joka ilmestyy ja antaa pääsyn visuaaliseen muokkaimeemme. Ja nyt voit nähdä, että kaikki käännöstekstit ovat kehystettyjä. Esimerkiksi klikkaan niitä, teen muutokseni ja vahvistan. Kun käännös on muutettu ja korjattu, huomaat sen nopeasti vihreän kehyksensä ansiosta. Kun olet valmis muokkaamaan käännöksiäsi, voit klikata paluu sivulle ja näemme, että muutos on otettu heti huomioon. Lopuksi tämän esittelyvideon päättämiseksi minulla on 2 hyvää uutista. Ensimmäinen on, että VP-Lingua on so friendly. Se tarkoittaa, että kaikki käännetyt versiot verkkosivustostasi voidaan indeksoida hakukoneissa. Kuten näette sivun lähdekoodista, VP-Lingua hallitsee HTML-tunnisteita, hrf-kieltä ja kieltä. Lisäksi VP-Lingua ei ainoastaan tee kaikista käännetyistä sivuistasi indeksoitavia, vaan se myös mahdollistaa näkymättömien HTML-tunnisteiden kääntämisen, jotka ovat erittäin tärkeitä luonnolliselle SEOlle.
esimerkiksi SEO-otsikkotunniste, metakuvaustunniste tai kuvien vaihtoehtoiset tekstit. Katso, täällä olen saanut SEO-otsikkoni ja metakuvaukseni. Kääntäminen on erittäin helppoa. Palaan sivulleni, aktivoisin visuaalisen editorin kaikissa käännöksissä sivulla ja täällä löydän kaikki tekstit, jotka eivät välttämättä ole näkyvissä sivulla, kuten SEO-otsikon ja metakuvauksen. Minun tarvitsee vain klikata tehdäkseni muutokset ja vahvistaakseni ne. Tällä tavalla mikään ei jää sattuman varaan. Verkkosivustosi tulee olemaan hyvin hakukoneoptimoitu kaikilla käännetyillä kielillä. Toinen hyvä uutinen on, että VP Lingua mahdollistaa verkkosivustosi kääntämisen 24 kielelle ja ensimmäinen kieli on ilmainen, jos sivustosi on ei-kaupallinen ja käännettävien sanojen määrä on rajaton. Jos haluat käyttää VP Linguaa kaupallisella verkkosivustolla tai jos haluat lisätä enemmän käännettyjä kieliä, suosittelen valitsemaan VP Lingua Premium-lisenssin. Jos sinulla on kysymyksiä, ota rohkeasti yhteyttä yhteydenottolomakkeemme kautta ja jos käytät VP Lingua ja pidät siitä, älä epäröi jättää meille pientä arviointia WordPressin viralliselle hakemistolle